Nuori SP. Check the breeze ache. Staff row. Mä kuulen MC:n itkua. Ja mä vaan kelaan, että puh. What's up? Yeah. Joo, mä tuon tyhmät läpät ja sama laivos ollut takas. Mun kämpil kuluu sekä kirjat että Oulut laavat. Okay. En mä oo koskaan ollut paras, mut se kuuluu räppi retoriikkaan. Ainakin silloin kun ollaan touluttamas. Mä elän pimeällä duunilla ja kului karsimalla. Vois olla jotain sanottavaa tästä Valviralla. Naispuoliset frendit sano, ei meidän tarvi panna. Pari pisse niin tehän sitä seinällä ja lattialla. Mä seuraan somea semi viilee soosis. Räppärit kerjää vaatteita IG-stories. Jos meno menee ruffiks, poika ei oo liian hyvä. Käymän kirpparil ja uffis. Myy tätä crackia ja saan kaupparahaa. Ehkä jopa fly shit, Henkka maukkarahaa. Mä saan kovimpia biittejä ilman komissio. Sanohan yksikin syy miks mun game ei olis iso. No okei, se et mun biisit on tehty humalassa. Kellari studios miss joutuu räppään kumarassa. Enkä grindaa vaan digaan elämästä mukavasta. Digaan diippaan ne kanan siivet sulla rasvaan. Miksi tossa täs vollottais? Vaikka medias käyttääkin valtaa nykypäivän kollontait. Jääkö mun henkilökuva torsoks vai? Ainoa kirjanmerkki koneel best porno sites. Kuulen MC:n itkua. Ajattelen mielessäni mitä vittua. Kuulen MC:n itkua. Ajattelen mielessäni mitä vittua. Menestyjä räppäri keuli mulle mun flowsta. Ettei tolla meiningillä undergroundista nousta. Mä olin, että kiitti kun sä coachaat. Ja kerrot, et sun managerilla on Exceli sekä flowchart. Mä vedän keikoi parit satasest kouran. Salin puolella koukkaan, yhteiskuvissa pousaan. Täyden palvelun paketil mä tän ounaan. Ja kuuntelen näit entisiin suuruuksiin niinku Oukaan. Ku paska feilaa, aletaan lätiseen. Syynä on labeli, miksaaja taikka management. Ei toi mulle läpi mee. Ei täs jensa kauppakamari tai liikejohdon käsitteet. Eikä kukaan viha nobodya. Oikeista töistä saa palkaa ja pari lounaria. Kela kuinka hyvä diili se on. Voit perustaa perhe ja vaikka lopettaa sen riimivedon. Niin kuin Logic teki. Mä oon jäänyt niiltä ajoilta kun kaikki räppärit toisiaan pojitteli. Siksi vaikutan aina niin kovin tyynelt. Eikä mulla poskelee statuoitua kyynelt. Mua ei kontrolloi kulttuurin portinvartija. Tarjon aina pussistaani jonkin sortin karkkia. Rutista mikkejä kun nortti askia. Sä meet hiljaiseks niin kuin ekan kerran kun poltit hatsia. Respect.